Eli Beatsin katolle on K&K-kivinen laittanut pari kappaletta flexipaneeleita, 200 wattin paneeleita. Ja ei ne oikein täältä maasta niin kuin näy ollenkaan alhaalta katsottuna. Ja sitten K&K-kivisellä Oskari teki vielä tänne asennuksia. Kuten huomaatte, normibeatsissähän tässä on vetolaatikko kiskolle, jossa on jääkaappi. Niin tässä on tehty semmoinen modaus, että tonne on laitettu 12 voltin jääkaappi. Piuhat menee tuolla listan alla piilossa. Ja sitten täällä on Fluetin virta-asema AC200 Max. Ja siellä K&K-kivisellä Oskari teki tuonne sitten kytkennät, jossa jonka avulla tämä Maxi on liitetty vaunun 12 voltin järjestelmään. Tässä ei vakiona ole mitään. Ja näillä sitten tällä AC200 Maxilla toi jääkaappi, valot, telkkarit sun muut on pyörinyt koko kesän ilman, että on tarvinnut ladata kertaakaan. Nyt on aika pilvistä. Nyt on lokakuun 14. päivä kello 4 ja pilvistä on. Ja vaikka aurinkokin paistaisi, niin tää nyt on luultavasti aika lailla varjossa tää vaunu. Sieltä tulee paneeleilta 28 wattia edelleen. Ja sitten DC-kuormankin jääkaapille ja valoille menee 24 wattia. Miten tää on sitten homma hoidettu, niin tässä Fluetin AC200 Maxissa on 12 voltin ja 30 ampeerin ulostulo. Ja mä oon hommannut siihen tämmöisen adapterin Fluetin verkkokaupasta, ei maksanut montaa kymppiä. Ja sitten tuolta tulee tämmönen XT60 liitin, jolla mä oon kytkenyt sitten tuonne vaunun järjestelmään. Ja paneeleilla on tämmönen XT90, oliko se oikein muuta XT90? Ei, toi on 60, joo. XT90 adapteri, joka tulee laitteen mukana. Se menee tonne sisäänmenoon sitten 12 voltin puolelle. Ja tämähän tukee 900 wattin edestä paneeleita, jonka lisäksi tuolla näkyy tää musta piuha. Se on tää Powerbrackin muuntajan piuha, että jos ja kun vaunun pistää maasähköihin, niin se lataa sitä kautta sitten myöskin. Mutta hyvin tää on jaksanut pyörittää koko kesän tätä 12 voltin systeemit ilman, että on tarvinnut siis verkkovirrasta ladata kertaakaan. Tai no, on se pari kertaa ladattu, kun täällä on pojat pelaillut tietokoneella ja Xboxilla, niin silloin ne on imassut sen kokonaan tyhjäksi ja unohtanut päälle tuon inverterin. Että aina kun sulla on inverteri päällä, niin sehän kuluttaa sitä akkua, vaikkei kuormaa olisikaan, joten sitä ei kannata turhan päitä pitää päällä. Okei, sitten lyhyesti liitännät. 12 voltin puolella siellä on ihan normaali tupsytti. Sitten tämä 12 voltin ja 30 ampeerin ulostulo, mikä on tämän AC200 Maxin erikoisuus. Ja 2 kappaletta 12 voltin 10 amperin DC5521 plugeja. 1 USB-C, 2 USB-A:ta ja 4 kappaletta sukoja. Ja tämä 2200 wattin inverteri niin jaksaa kyllä pyörittää sitten mokkamasterit, imurit, föönit sun muut hyvin. Ja tämä 2200 wattia on yhteensä näille kaikille 4. Sen lisäksi täällä päällä on vielä 2 kappaletta langattomia latureita kännykälle. Ja tuolla, ei tietysti hirveästi näy, täällä on sitten lisäakuille 2 paikkaa. Eli jos haluat, niin sä voit laittaa tähän AC200 Maxin kaveriksi 2 kilowattitunnin akkua. Muistaakseni malli oli B230 tai sitten B300 akkuja, jotka on 3 kilowattitunnin akkuja. Sieltä löytyy 3 eri variaatiota niistä. Puhelinapplikaatio voi säätää hyvin rajoitetusti tämän AC200 Maxin kanssa. Sieltä applikaatiosta oikein yhtään mitään. Että se tärkein juttu oikeastaan on se, että näet kulutukset, mihin kuormaa menee ja AC- ja DC-lähdet saapi sitten pois päältä. Täällä ruudulla kohdassa Settings, täältä löytyy DC Input Source. Se on PV-asennossa silloin, kun meillä on aurinkopaneelit kiinni. Jos haluat taas laittaa tähän 12 voltin sisäänmenoon
Tupsyt-adapterin esimerkiksi, niin silloin se käännetään jo tuohon kohtaan Others. Mutta tää on ollut oikein pätevä laite tällaiseen käyttöön, varsinkin Hopi Beach, jossa ei tosiaan tätä akkua valmiina ole, niin K&K Kivisellä Oskari osaa ne systeemit sitten laittaa kuntoon, jos tällaisen haluaa. Ja käytännössä tarvii tämän Karavaan adapterin sitten Bluetin nettikaupasta. Se ei tosiaan ollut montaa kymppiä. Kannattaa käydä väijymässä. Laturille.shop näitä ainakin myy. Ja sitten tähän loppu vielä disclaimerina. Itsehän olen töissä tällä hetkellä Bluetin pohjoismaisella jakelijalla, joten tässä on niin kuin oma lehmä ojassa siinä mielessä myöskin, mutta olen tehnyt tämän videon vapaa-ajalla niin ihan puhtaasti kiinnostuksesta aiheeseen. Jos tulee jotain kyssäreitä, niin piskaa tonne kysymyskenttään. Kiitos kun katsoitte videota ja heipuli!